Saddam Husseinin Irakin kanssa sovitaan komean konferenssipalatsin rakentamisesta Bagdadiin. Lähdettiin vähän soitellen sotaa lähtien siitä, että jos tämä laatutaso kelpaa venäläisille, niin kyllä sen pitää arabeillekin kelvata. Ja sitten törmättiin kuitenkin siihen, että tilaajan vaatimukset oli ihan maailman huippuluokkaa. Lähtien siitä, että ainoastaan paras on kyllä niin hyvää. Saddam Hussein oli tämmöinen itsevaltias, joka käsissä oli kansalaisten omaisuus ja henki. Ja se näkyy siinä, että irakilainen projektijohto ei millään pystynyt hankkimaan hyväksymyksiä. Urakkasopimuksessa oli kai sellainen pykälä, mun kielitaito on huono, mutta se oli, että best possible quality. No se on semmoinen termi, jota voi tulkita ihan miten tahansa. Aina voi sanoa, että se ei ole näin tai noin. Niin tai näin, mutta suomalaiset rakentajat olivat saaneet vahvan neuvotteluosapuolen tilaajan suunnasta. Öljyvaltion pelätty itsevaltias oli määrännyt hankkeen yhdysmieheksi oman perheenjäsenensä, hallituksensa suunnitteluministerin. Suunnitteluministeri oli Saddamin lanko ja menimme sinne delegaatiossa muoraavaan peruskiveen. Tulimme illalla eikä ministeri näkynyt missään. Ja sitten aamulla oli tilaisuus eikä ministeri vieläkään näkynyt missään. Me kysyttiin, missä ministeri on. Näin tuli erimielisyys Saddamin kanssa ja Saddam ampui hänet teille kokouksessa. Syttyi Irakin ja Iranin välinen sota. Työmaa jouduttiin evakuoimaan. Kuitenkin oli olemassa takaraja, että tämän pitää valmistua tiettyyn päivämäärään mennessä, jolloin Saddamin piti pitää siellä tällainen 7. sitoutumattomien maiden konferenssi, jolloin tämän sitten piti olla tämän palatsin tällainen Saddamin showpiece. Me olimme olleet tavattoman siniselmäisiä ja tehnyt huonon sopimuksen. Ja talohan kesken urakan päätettiin laajentaa noin 30% ja suuri osa siihen saakka tehdystä työstä jouduttiin repimään ja kaikki rakentamaan uudelleen. Ja irakilaiset oli sitä mieltä, että kaikki täytyy tapahtua meidän kustannuksellamme. Epäselvä sopimus ja vallitseva sotatila kaksinkertaistavat suomalaisyhtiöiden rakentaman palatsihankkeen kustannukset. Kymmeniä tuhansia suomalaisia työllistävien yhtiöiden tulevaisuus on vaakalaudalla. Siihen ei tahtonut millään löytyä ratkaisua, kunnes sitten keksittiin tämmöinen ratkaisu, että Sundqvist meni Irakiin ja neuvotteli tämän tilaajan kanssa. Ja myös presidentti saatiin suostuteltua lähettämään vetoomuskirja Saddamille. Kyllä loppuselvittelyt oli tavattoman hankalia ja niissä tietysti Sundqvistin neuvottelutaitoa ja ikään kuin tämmöistä, sanoisiko meidän urakoitsijoiden ylä- ja ulkopuolella olevaa Suomen valtion edustajan asemaa, niin se oli tavattoman tärkeää. En ole nyt vieläkään sen pessimistisempi kuin aikaisemmin. Minun käsittääkseni hänen ansiostaan on, että me saatiin sieltä, se oli satoja miljoonia markkoja, saatiin pois rahat sieltä. Ja jos ei niitä rahoja olisi tullut, niin siihen olisi kaatunut Lemminkäinen, Polar ja teräsbetoni. Kaikki olisi kaatunut, koska se oli niin iso kysymys. Ja se kaikki perustui siihen, että niin oli helppo sanoa, että tämä ei ole parasta mahdollista laatua.